Se tietysti riippuu jokaisen kukkaron paksuudesta. Paljon jäädä. On ihan tämmöistä lumita. Tämäkin olisi sinne koko päivän työ, jos tätä tekisi ihan tosi iso. Toimenpide. Nyt se verkko pitäisi verkon päällä helppiä takaisin. Joku on tämmöisen patentin keksin. Ennen se oli vähän kylmä, että tämä viritellys, mutta ei se nyt ole kylmä. Tosi vaikea. Tosi vaikea. Ehkä me pitää tehdä tonne. Veikkoa kohti, kun tähtää, niin se kääntyy myös maamekkiä kohti.
Mitä meinaa? Suun vähän eteenpäin, että se, tää tulee toinen verkko. Niin mä meinaan. Ei oo ristikkäin tässä. Ja teillä ei tunnu jää on. Muutama metri vain. Sitten ootat, että se vajoo. Painuu ja sitten nykäiset sen sokan irti. Näin. Sitten tässä on jonne nyt kriittinen vaihe, että pitää katkaista tämä sokkanaru. Jos on liian paksua se sokkanaru, niin se noin. Jää ikuisiksi ajoiksi verkko. Nyt se verkko putoaa ja härveli jää sinne. Miten se härveli nyt saa pois sieltä? Se veetään vaan tästä narua. Niin. Kun nyt se sokkalanka on poikki ja se enää sitten... Niin se kynsi jotain enää kiinni sitten, niin se kääntyy siitä sivuun. Nyt oltaan vähän aikaa, että se ajoo. Jos haluat kelata tuon. Ja laite tulee. Oli semponen. Ja homma rokkaa.
Jaahan. Kokkelanpa sit taas. Aurinko jo koskettaa horisonttia. Kohta se ruppee näppejäkin paleilemaan, kun tuo lämpö häviää. Löytyi pohja. Ja sama juttu, pompotetaan vähän. Rautu kun se syö pohjasta tavaraa, niin se hännällänsä, pyrstöllänsä potkii sitä tavaraa sieltä esille ja pöllyttää sitä. Ja silloin tulee muutkin raudut katsomaan, että mikä juttu. Ja kun mie pöllyytän tällä lailla, niin raudut tulee katsomaan, että mikä se siellä ruokaa tarjolla. Niinhän sitä voisi luulla. Eipä tuota ei olla tänään syönnillä. Nyt on vähän isompi. Ei ole mikään pikkunen tämä kaveri. Makia! No! Äkkiä takaisin, jos niitä on useampi. Tuli vaan semmonen sotku tähän. Sitä kun on niin hätiä, huono tässä touhussa. Miten päin tämä pitäisi pyöritellä? Nyt vauhilla takaisin. Ei tuu mitään. Vaihdetaan peli. Eri ottipeli. Eläpä siihen. Tuommoinen rautu. Sopiva pannukala.
sanotaan, että siellä on useampikin. Rautuhan on parvikala. Toivottavasti se parvi jäi siihen. Eikä lähtenyt livohkaan. Se on vaan semmonen juttu, tulee kylmä. Se on nyt lähettävä saunomaan. Ei se auta muu. Joo, on se todettava, että ei niitä enempää. Kyllähän tietenkin varmasti tulis, jos jaksaisi vaan yrittää, mutta eiköhän me tuo paisteta vai raavatta. Raavilihaksi, raavikalaksi jo huomenna leivän päälle. Yes. Keväinen keli. Mukavasti lämmittää tuo aurinko. Sauna. Täällä voisi sitten olla jopa kallaa. Toivottavasti joku siika olisi. Tää rautu. Tiuhempi verkko. Onko se pohjassa kiinni vai mitä se tapahtuu? Lattelija. Kuitenkin kiloinen hauki vaan siellä. Ok.
kyllä tietenkin on. Ei täällä kyllä mitään varmaan oikeesti oo. Voi perhanaa! Siinä se on, siika! Rauta, valtava rauta. Hieno. Siinä läpi tuli. On niin potkinut itse tänne. Tänne aika vaikeuksia. Annapa joku kepukka, millä tämä nuijii. Mulli ottaa sen vatsan sieltä toiselta. Tämä oli hieno saalis. Kannatti jo. Ei saada muuta kuin näitä rautia. Mä oon muuttunut siihen, että raudukseen ja taimeneksi. Menepä nyt vattaa sinne väärälle. Selvä. Hieno saalis. Tuommoisia pitäisi saada pilki. Tästä nyt varmasti tulisi kuva. Niitä kuitenkin pilki on siellä. Se ei muuta tainnut ollakaan. On siika. Siellä vielä siitäkin. Hyvä siitä. Se on helppo irrottaa. Siinä. Oo, nyt taitaa olla tyhjää, vähän tuntuu siltä. Jep. No, kannatti kuitenkin. Vai jotakin saalista tuli. Jotakin pientä. Ei se nyt aivan. Se varmaan laittaa hannenpa niin sen ei. Laatukorvaa määrä. Olipa törkynen. Eipä huonosti mehittyä.
Sillä selvä.